Jamaika juhli naisten 100 metrillä kolmoisvoittoa vuosi sitten olympialaisissa. Kolmikko Elaine Thompson-Herah, Shelly-Ann Fraser-Pryce ja Serica Jackson on valloittanut kärkisijat maailmantilastossa tälläkin kaudella. Fraser-Pryce, kolminkertainen olympiavoittaja, janoa Eugeneista jo viidettä maailmanmestaruuttaan sataselta. Viestit huomioiden, MM-kultamitaleita on jo 9. 35-vuotias jamaikalainen juoksi viime kaudella huiman ennätyksen 9.60. Fraser-Prycen mukaan tämä avasi oven 10.5 tai jopa 10.4 alkuisiin aikoihin. Tällä kaudella hän on kiitänyt kahdesti 10.67. Olympiavoittaja Thompson-Herah hakee Eugeneista uransa ensimmäistä MM-mitalia 100 metriä. I hate the fact that me and him and Christian got to share the same PB, but you know that's what comes with the territory, right? Like we all trying to run fast, so. Kaikkien aikojen parhaan amerikkalaisen Tyson Gayn ennätys 9.69 on vain 700 päässä. Sitä lähemmäs Usain Boltin ME:tä ei kukaan muualle päässyt. Mutta ehkä tänä vuonna, ainakin jos kauden tilastokärjeltä kysytään. Well, I ain't really worried about the American record. We got one above that. So wherever I can get to Usain Bolt record, that's the way I'm aiming for. You don't go for the second place, you try to go for the top dog. Ennakkosuosikki Bromell jäi viime vuoden olympialaisissa yllättäen välieriin, mutta luottaa, ettei vahinko toistu MM-kotikisoissa. I know I can go faster than my PB. You know, I know I can go faster than 9.76. I've been putting down crazy times in practice. I feel like people have seen what I'm capable of doing. Like even with the semi slowing down to the 9.81, they know I'm a 9.7 guy. I can prove that by running it, and I know there's more to come. Tapahtumaa. Ensin hän hurjasteli helmikuussa samalla matkalla uuden hallimaailmanennätyksen. MM-halleissa tuli kuitenkin yllättävä tappio Etiopian Samuel Teferalle ja muutamaa päivää myöhemmin Ingebrigtsenin koronatesti näytti positiivista. Isoveljet Henrik ja Filip eivät enää ole parhaiden päiviensä kunnossa ja kolmikkoa koko heidän elämänsä ajan valmentanut isä Järd jäi sivuun syystä, jota voi vain arvailla. Sivulliset puhuvat perheen sisäisistä ristiriidoista, veljekset itse eivät juuri mitään. Niin tai näin, Ingebrigtsenin perheen juoksukunniaa kantaa 21-vuotias Jakob, jolle mikä tahansa muu kuin MM-kulta olisi Eugeneissa pettymys.